Tämä on Nurmes, 9500 asukkaan kaupunki Ylä-Karjalassa. Meillä asumisessa kohtaavat luonnon rauha, palvelut ja yhteisöllisyys. Meillä elämän rytmi on rauhallinen, kaukana aamuruuhkista ja suurkaupunkien hälinästä. Työtä meiltä löytyy niin yksityiseltä kuin julkiselta sektorilta. Erityisesti paikalliset yritykset ovat aktiivisia työllistäjiä, tarjoten mahdollisuuksia niin kokeneille ammattilaisille kuin aloitteleville työnhakijoille. Kun täällä vaan töitä on, niin ei tältä minnekin halua lähteä. Älyttömän hyvää paikka asua. Kaikki on niin lähellä ja kaikki tarvittava täältä löytyy. Meillä voit panostaa elämänlaatuun. Kulttuurielämä ja harrastusmahdollisuudet tarjoavat monipuolisia aktiviteetteja perheille sekä yksilöille. Aikanaan ihastuin tähän upeaseen luontoon ja siihen, että kuin ihmiset on iloisia ja uteliaita uusia tulokkaita kohtaan. Panostamme ympäristövastuullisuuteen, kuten uuteen vihreän energian teollisuusalueeseen. Nurmes tarjoaa myös erinomaiset mahdollisuudet etätyöhön. Kaupungin kehittyneet digitaaliset yhteydet ja rauhallinen ympäristö luovat ihanteelliset olosuhteet työhön keskittymiseen. Työn ja vapaa-ajan tasapaino on Nurmeksessa helposti saavutettavissa. Ja se elämän tahti ja rytmiikka on hyvin erilailla. Täällä jää oikeasti aikaa myös itselle ja siihen omaan niin kuin vapaa-ajan viettämiseen ja perheen kanssa. Niin on semmoinen tasapainoinen elämä mahdollista saada täällä Nurmeksessa. Vapaa-aika Nurmeksessa tarjoaa runsaita mahdollisuuksia. Luonto kutsuu erälle, patikointiin ja marjastukseen, unohtamatta Pielisen upeita kalavesiä. Kulttuurielämä tarjoaa elokuvia, musiikkitapahtumia ja monipuolista ohjelmaa. Urheiluseuramme ovat aktiivisia ja liikuntapaikkoja löytyy laajasti. Koulumme ja päiväkotimme ovat hyvässä kunnossa ja meiltä löytyy vahva lukio sekä monipuolisesti ammatillista koulutusta. Nurmes on paikka, jossa luonnon rauha yhdistyy kaupungin mukavuuksiin, tarjoten asukkailleen tasapainoisen ja laadukkaan elämän.